siitä. Ei se nyt siinä enää oikeastaan väkitikkaa, ei toivoisi, koska enää niin. Sitten tämä köysi saattaa jopa olla erittäin merkittävä koeköysi, koska sitä on todennäköisesti käytetty aikaisemmin myös pudotuskokeissa, eli Mars-penetraattorin pudotuskokeissa. Vai Jouni Polkko joskus 90-luvulla Säätalon katolta. Hei, niin on sama po svenska. Sama po svenska. Nyt lähtee. Nyt mä käännän toiseen laitaan. Kääntyykö tuolta alhaalta ollaan? Kyllä se kääntyy. Hitaasti, mutta varma. Joo, se on siksi viinos. Niin, joo, toi ovi kun aukeaa tuolla, niin se on vähän aukeaa. Mut niin kun näet, niin kyllä se kääntyy. Mä käännän täältä toiseen laitaan. Ja vielä. Se toi tuuli on kyllä aikamoinen ongelma tässä. Käännä vaan. Ja vielä. Käännä vaan vielä. Ei se nyt niin paljon ole, jos se siinä on. Otetaanko tää? Tässä on sen nyt päällä, että otetaan sitä matapakasta. Siis kyllähän se siinä kääntyi ihan näppärästi. Se, että tuon loppupäässä oli tämmöstä kuprua, sen takia kun se on ollut vinossa tuolla Kelalla. Siis katsotaan, tää on moneen kertaan kelattu, niin täällä on tämmössä. Ei se ole, musta ei ole mikään ihme, että se jäi silleen pikkuun. Jos täytyy ottaa mukaan jotain osalta, että nippusit ei ole pikkuun. Kauheet nippusit eitten turvaa. Kyllähän se siinä kääntyy ihan näppärä.